Lopuksi totean, että tupakoinnin vastustamisessa tietysti järkevällä valistuksella on erittäin suuri merkitys myös, ja meidän pitäisi onnistua, siis meidän tarkoitan niiden järjestöjen, jotka tekee tätä tupakkavalistustyötä, niiden pitäisi onnistua rekrytoimaan tällaisiksi tupakkavastaisiksi mannekiineiksi erilaisia nuorison idoleinaan pitämiä henkilöitä. Ruotsissa varmasti Zlatan Ibrahimovic olisi hyvä, vaikea nimi, niin hän olisi erinomainen tällainen tupakanvastaisuuden mannekin, jos hän sellaiseen suostuisi. Ja Suomessakin voisi ajatella joitakin tällaisia urheilutähtiä ja miksei myös tämän sukupolven muusikkoja. En tiedä, tupakoivatko Cheek ja Uniikki ja muut räppärit, mutta sikäli kun olen huomannut, he pitävät erittäin hyvää huolta kunnostaan ja siitä voisin päätellä, että eivät tupakoi. Eli suosittelen, että näitä kaikkia...